jalkaa ja sitten minä polkin minä kenää niin ja minä nalka abtui tänään kyllä tästä vankana minä kenää ei minä kenää joo tässä minä abtui nalka niin jo hyvä paikka tämä on Oulun kuin jo hyvä. Viitsi myöhä saatana. Kenen saatana? Joo. Sitten hyvä. Hyvä kenen tämä on hyvä. Kenen? Sitten kato. Tämä rahaa sinulle mai. Kenen tämä on tässä? Niin. Kas tämä on kenen? Oi hyvä kenen. Minä nälkä artoin, nälkä paljon. Joo, ostava rakas, minä nälkä paljon. Ja sitten... Tämä on tässä mennä Abdun alkaa ja sitten katsotaan on kena ja shampoosti. Joo hyvä. Niin. Oi hyvä. Kena. Kena mone. Kena kena. Perkele saatana. Hyvä nalkaa, hyvä ruokaa. Joo, kiitos paljon, kiitos.